No niin, tervetuloa munkin puolesta. Mun nimi on Anniina Lundvall, työskentelen Pelastakaa lapset ry:ssä ja tosiaan tätä paneelia vetelen. Kuuluuks tää, vaikka tuolla on möykkä? Jepa. Pyydetään paneeli osallistujat tänne, eli aloitetaan miehet ensin. Ville Viljakainen, tervetuloa Nuorten keskus ry:stä, nettisaappaan toimija, nettisaapastoiminnan koordinaattori, erityisnuorisotyön sihteeri. Yes. Kyllä, istu, ole hyvä. Ja otetaan sieltä sitten seuraavana Riikka Fors, Exit ry:stä. Tervetuloa, suunnittelija ja kaikenlaisten Exitiin liittyvien asioiden guru. Kuulette kohta tarkemmin, mistä on kyse. Ja sitten otetaan hetkinen, nyt mun pitää jo vähän luntata, Meri Stark. Entinen verkkotukioppilas, tuleva kansainvälisen liiketalouden opiskelija, onnittelut opiskelupaikasta. Ja sitten vielä viimeisenä Henna Remes, tubettaja, tuomassa tähän nyt sitten tubettajan näkökulmaa tähän meidän paneeliin. Lämpimästi tervetuloa, teillä on mikit toimii, loistavaa. Meidän paneeliaihe on nuorten hyvinvoinnin kehittäminen, mutta aloitetaan pahoinvoinnista. Aika usein kuullaan sellaista, että jos nuori voi pahoin, niin ei se nyt ainakaan sinne verkkoon kannata mennä. Päinvastoin sen kannattaa mennä sieltä verkosta heti pois ja etsiä oikean maailman ystäviä ja oikean maailman harrastuksia. Ja kerta kaikkiaan laittaa netti kiinni, koska netti lisää pahoinvointia. Kommentoikaas lyhyesti, ihan vapaasti saa aloittaa sieltä. Mitä sanotte tällaiseen väitteeseen? Jännää aloittaa. Mua jännittää myöskin se, että mä pelkään, että tää tuoli hajoaa. Voi saada hyvää YouTube-videoa tästä kohta aikaiseksi, kun mä lennän tonne jonnekin, mutta ei se mitään, on tottunut. Mä oon tästä hyvin eri mieltä. Mä oon, että siellä nimenomaan pitää olla varsinkin sellaisen nuoren, jolle se on luonteva toimintaympäristö. Mä ajattelen, että netti kaikkinensa alustoinen, se on yksi toimintaympäristö ihan mikä tahansa muunkin. Ja ihan samalla tavalla katu tai koti tai tori, niin voi lisätä sitä pahaa oloa ja pahoinvointia, että en mä niinku siihen usko. Päinvastoin, että sieltä voi olla helpompi saada sitä yhteyttä ja tukea ja joskus huutaa se hätähuutokin. Mä luulen, että se voi kuulua osalla paremmin siellä kuin jossain muualla, jos ei ole siellä muualla mihin huutaa. Villen kanssa on kyllä ihan samoilla linjoilla ja toisinaan vielä voi olla sellaisia tilanteita, että nuori ei tiedä, mistä sitä omalla paikkakunnalla saisi sitä kasvokkaista tukea, vaikka että siinä kohtaakin verkkopalvelut voi olla hyvä paikka, mihin voi tulla juttelemaan jonkun luotettavan aikuisen kanssa ja kysellä, että hei, tämmöinen tilanne, mä oikein tiedä, mistä tätä lähtisi purkaa tätä tilannetta, niin sitten siellä on ammattilaisia työntekijöitä, jotka voi antaa hyviä vinkkejä ja yhdessä lähteä tukemaan sitä nuorta sinne oman paikkakunnan palveluiden pariin. Ja siis joskus mä koen, että nuori kaipaa sitä anonyymi tukea sieltä, että välttämättä ei uskalla mennä omana itsenään kysymään näistä asioista, koska ne saattaa olla vaikeita ja noloja ja sellaisia. Että kyllä se on kuitenkin se oma toimintaympäristö, se saattaa olla sille semmoinen tutumpi ja semmoinen turvallisempi ympäristö kuin sit se ehkä se oikea maailma. Että kyllä sitten se on mun mielestä ollut tosi hyvä. Joo, ja mä juttelin kans mun kavereitten kanssa tästä asiasta. Ja ne oli kans sitä mieltä, että niinku anonyyminä, että mäkin on asunut pienillä paikkakunnilla, niin sit se vähän, että voi jäädä sellainen leima, että hei, toi muuten kysy sitä ja tätä ja tota. Että ne liikkuu, ne mitä sä oot kysynyt, niin ne liikkuu kavereiden piirissä aika hyvin. Ja mä oon itse asiassa saanut tosi hyviä kavereita itse verkosta, että niistä on ollut mulle tosi paljon apua ja en olisi välttämättä näin itse varma ilman niitä kavereita. Kyllä, verkko tukee monella tavalla nuorten hyvinvointia. Lähdetään ensin vähän juttelemaan tästä tavallaan, mitä aikuiset tällä hetkellä tekee verkossa ja millaisia näkökulmia he saa sitten nuoriin ja nuorisoon ja nuorten elämään ja hyvinvointiin. Aloitetaan Ville susta vähän. Nettisaapas. Sä teet duunia sellaisessa kuviossa. Mikä ihmeen nettisaapas? Nettisaapas on yksi palveluoperaatio saappaan työmuoto. Palveluoperaatio Saapas on vuonna 1972 alkanut, eli tosi vanha työmuoto, jossa erityisesti vapaaehtoiset ihmiset haluavat olla tukemassa ja auttamassa nuoria silloin, kun se hätä on. Ja se on alkanut Keimolla rockfestareilla silloin 1972, ja me toimitaan kaduilla ihan viikonloppuisin, sitten festareilla,
tänä kesänä oltiin 9 isolla festarilla mukana ja sitten vuodesta 2011 netissä ja siellä me toimitaan Nettisaapas nimellä. Joo. Te olette YouTubessa kanssa, te teette YouTubessa töitä, mutta teillä ei ole mitään omaa kanavaa, jos sinne lähtee katsoa, että kirjoittaa Nettisaapas, niin sieltä tulee jotain ihan muuta. Miten te teette sitä duunia siellä YouTubessa, kun teillä ei ole omaa kanavaa, sä et tee sinne videoita itse omasta päivästäsi? Joo, eikä niitä kukaan katsoisi, että siellä voi olla dramaattisinta, jos paperiliittimellä itseään teloo. Mutta meillä on kyllä kanava, siellä ei hirveästi vielä mitään ole. Siinä on tarkoitus, että meidän vapaaehtoiset alkaisi tuottamaan sinne materiaali. Mutta saappaan periaatteessa on se, että me mennään sinne, missä nuoret on. On ne siellä festareilla tai kadulla tai sitten netissä. Suomi 24:lla ollaan sieltä vuodesta 2011 toimittu. Ja mennään keskusteluihin mukaan ja se meidän logo sitten näkyy, kun me kommentoidaan ja meiltä voi kysellä. Ja siellä on siirrytty sitten yksityiskeskusteluihin. Ja YouTubessa me nyt harjoitellaan sitä YouTube-toimintaa ja mietitään, mikä olisi järkevintä, että vielä ollaan semmoisessa vaiheessa. Mutta ihan sieltä hakusanalla meidän ryhmät hakee. Meillä on siis 12 ryhmää ympäri Suomea, jotka Nettisaapasta tekee. Ja haetaan niitä keskusteluaiheita. Yleensä niin kuin yleisimmät on koulukiusaamisen tai yksinäisyyden tai masennuksen tai semmoisten kautta. Ja sitten sieltä tulee niitä kanavia ja me mennään sinne ja saatetaan kommentoida tai kerrotaan, että ketä me ollaan. Ja sieltä voi meidän sivuilta käydä varmistaa, että ketä me sitten oikeasti ollaan. Ja meiltä voi kysellä ja voidaan kertoa. Meidän periaatteet mennään nuorten ehdoilla ja sen takia meillä ei ole mitään omia sivustoja tai omia alustoja olemassa, vaan palloilla seossa ihan live-maailmassa ja näin myös sitten tuolla netissä. Just näin, matalalla kynnyksellä siellä nuoret on. Mites Riikka, sä teet duunia nuorten exitissä? Tiivistäpä lauseeseen, mikä on nuorten exit. Nuorten exitissä tarjotaan tietoa ja tukea nuorille seksuaaliseen kaltoinkohteluun liittyvistä asioista. Eli tehdään ennaltaehkäisevää työtä ja tarjotaan tukipalveluita verkossa. Ja just miten tässäkin edellisen kysymyksen kohdalla tuli ilmi, niin se saattaa olla hyvä välillä, että voi nimettömästi ja niin kuin netin välityksellä ottaa yhteyttä ja kysyä jostain tilanteesta, mikä mietityttää. Ja tarjotaan sitten siihen sitä, mitä nuori sillä hetkellä kaipaa, että onko se sitten tietoa just oman alueen palveluista tai tukea siinä hetkessä. Ja ollaan toki myös mukana nuorten tapahtumissa, tehdään kouluvierailuita ja nuorten ryhmiä ja muuta. Ihan kasvokkainkin ollaan nuorten kanssa tekemisissä, mutta se on ehkä lyhyesti sanottu. Se on hyvin lyhyesti. Miten nyt YouTube on semmoinen chatti, missä voi nuorten kanssa chattailla, niin miten te teette sitä duunia nimenomaan YouTube-ympäristössä? No YouTube ja samoin muutenkin sosiaalinen media on meillä nimenomaan sitä ennaltaehkäisevää puolta, eli sinne tuotetaan videoita, sitä mitä nuoret toivoo meiltä, pyritään lähteä siitä, niin onko se sitten kuukauden kysymyksiä tai mitä tahansa, mitä nuoret haluaa, niin annetaan se tietoa, että miten voisi tehdä, jos vaikka kohtaa, on se sitten netissä tai kasvatusten vaikka häirintää tai painostamista, pakottamista, niin mitä semmoisissa tilanteissa voi tehdä ja mitä ne omat rajat tarkoittaa ja miten niistä voi pitää kiinni ja miten kunnioitetaan toisen rajoja, niin sen tyyppisiä videoita tehdään meillä työntekijät ja vapaaehtoiset. Niin just. Mikä teille on tuossa teidän duunissa vaikeinta? Te olette nyt aikuisina sieltä nuorten areenoilla, nuorten seassa. Onko mitään haastetta tai semmoista vaikeutta, missä haluaisitte ehkä kehittyä paremmaksi? No vaikeuksia ja haasteita varmaan tässä meidän duunissa riittää. Yksi on tietysti se, että kun meillä ei ole mitään omaa sivustoa, missä ollaan, niin tavallaan, että pystyttäisiin mahdollisimman hyvin kertoa nuorille, että me ollaan oikeasti luotettavia aikuisia, joilta voi kysyä ja joiden kanssa voi keskustella, että se luottamuksen syntyminen, mutta se on ihan samalla tavalla tuolla kadulla, että voiko suhun oikeasti luottaa. Että se on varmaan niin kuin suurin haaste tällä hetkellä. Se on ihan totta, että samalla tavalla kuin kasvokkain kohtaa nuoren, niin siellä netissä kohdataan nuori aina hänen omista lähtökohdistaan. Ehkä haasteena nimenomaan YouTubessa on ollut se, että kun päätettiin, että hei, että me halutaan kans mukaan tähän ja halutaan olla siellä läsnä, niin millaista sisältöä tehdään, niin siihen otettiin sitten mukaan nuorten ryhmät, että me kierrettiin viime kevään ja talven aikana vähän eri puolilla Suomea ja tehtiin semmoisia nuorten ryhmiä, joissa kysyttiin meidän kohderyhmän nuorelta, että mitä te haluatte. Jos me mennään sinne, niin millaisia videoita te haluatte ja näytettiin jotain videoita. No tämmöistä tämä nyt on, että miltä näyttää ja miten voidaan parantaa, että pidetään koko ajan mielessä se, kelle sitä tehdään, että ei vaan keskenämme siellä sooloilla. Kyllä. Videoiden avulla
koulu voi tukea monella tavalla nuorta ja tässä keskusteluun osallistua, jollain tavalla olla tosi lähellä ja siinä rinnalla läsnä. Mä voisin oikeastaan Meriltä kysyä, koska Meri on tavallaan tehnyt samaa duunia, mutta nuorelta nuorelle. Eli Meri on ollut mukana Mannerheimin lastensuojeluliiton verkkaritoiminnassa. Ja verkkarit on tämmöisiä verkkotukioppilaita. Tavallaan samaa tukioppilastoimintaa, mitä tehdään kouluissa, niin sit voidaan tehdä myös verkossa. Nuoret auttaa toisiaan, nuoret tukee toisiaan. Ja verkkarit jo vuosia sitten, mikäli ei oli tarkka vuossa, ehkä sen muistat, mutta tehtiin, he teki videoita nuorilta nuorille. Siitä on nyt aika pitkä aika. Pystytkö sä vähän reflektoimaan, että mitä tavallaan, miksi te rupesitte tekemään videoita nuorilta nuorille? No siis tämä vuosi, kun aloitin, niin minä itse aloitin, olisiko ollut vuotta 2000, mä haluan sanoa 2007, että se on aika sillä niin kuin kulmilla tavallaan aloitettu. Mä itse lähdin mukaan, koska mä olin valmiiksi tukioppilas ja mä halusin tehdä enemmän tämmöistä mediaan liittyvää juttua. Ja tosiaan se oli erittäin nuorelta nuorelle. Me mentiin kuukausittain, tavattiin Mannerheimin lastensuojeluliiton toimitiloissa. Meillä oli yleensä joku, meille annettiin aihe, mitkä oli yleensä vähän samantyyppisiä kuin nettisaappaassa. Oli masennusta tai koulukiusaamista, seksuaalisuutta. Tämmöisiä nuoria, tai ehkä vanhempien ero, tämmöisiä nuoria koskettavia isoja asioita. Ja yleensä oli myös joku asiantuntija siellä vähän pohjustamassa sitä meille. Keskusteltiin asia läpi aikuisten ja nuorten kesken ja kerättiin niitä ajatuksia, jonka jälkeen sitten alettiin kasaamaan sitä mediasisältöä nuorille. Yleensä me saatiin aika vapaat kädet, että tietenkin suunniteltiin se aika pitkälti siellä toimitiloissa ja mietittiin sitä, että miten nämä kysymykset, mitä nuorilla herää, miten ne saataisiin siihen videoon ja miten ne vastaukset saataisiin myös sitten niille nuorille. Ja sitten me yleensä vapaa-ajalla tavattiin tämän porukan kanssa ja kasattiin niiden ohjeiden ja niiden ajatusten mukaan se video ja tuotiin takaisin, että se oli sinänsä vielä sitä aikaa, että ei ollut semmoista samanlaista tube-kulttuuria kuin mikä on nytten, että se oli aika lapsen kengissä vielä se meidän tubettaminen, että se ei ollut läheskään niin hienoa kuin mitä nuoret tekee, että me vielä tehtiin sitä, että me tehtiin otsikko jollekin ja kuvattiin, kirjoitettiin se paperilapulle ja kuvattiin sitä vähän heiluen näin, että se oli vielä tosi semmoista, että meillä ei ehkä ollut sitä kokemusta vielä niin paljon, mutta se oli siistiä, koska kukaan muu ei tehnyt sitä ja kyllä me saatiin hyvää palautetta siitä aina ja edelleenkin niitä katsotaan, niitä samoja videoita, että sieltä löytyy nuorten netistä ja niin just. Kyllä se oli hienoa. Meri olit niinku tubettaja ennen kuin oli tubettaja-termiä olemassakaan. Mikä niissä videoiden tekemisessä oli sulle tärkeää? Miksi sä koit, että tällaisia pitää tehdä, tällaisessa pitää olla mukana? Se yhteisöllisyys oli siistiä. Meillä oli aika erilaisia taktiikoita. Välillä tehtiin mini-elokuvia, välillä me tehtiin ihan niinkin simppeleitä, että me mentiin jonnekin kamppiin ja haastateltiin nuoria näistä aiheista. Että sitten siinä sai sitä yhteisöllisyyttä ja sitä kontaktia muihin ihmisiin ja ehkä se semmoinen kuitenkin se oma halu auttaa ja tietää, että nämä asiat koskettaa minua ja mun ystäviä ja se, että halusi kommunikoida niitä asioita muille. Että se oli aina tosi tärkeää, mutta se yhteisöllisyys siinä ryhmässä ja vapaaehtoistyö tuo ihan hirveästi elämää, että sekin oli kuitenkin se oma harrastus ja hyvä mieli siitä. Teet sä vieläkin videoita? Nykyään en tee videoita paitsi Snappiin, mutta mä tosiaan menen nyt opiskelemaan kansainvälistä liiketaloutta ja media- ja markkinointia. Mä haluan tehdä, niin ehkä musta vielä tulee tubettaja vielä joskus. Sä teet niin sanotun comebackin, mikä on mahtavaa. Hyvä. Sitten nykypäivän tubettaja Henna. Sä oot nytkin julkaista se levitti ennen tätä tapahtumaa video, missä Henna kerroit vähän, että mitä se tubettaminen on sulle merkinnyt ja mikä sen niin kuin merkitys on sulle. Esimerkiksi olet saanut itsevarmuutta esiintymiseen, sä oot hyväksynyt itse sellaisena kuin oot. Mitä muuta tavallaan hyvää tubettaminen on tuonut sulle? No esimerkiksi se, että mä oon oppinut hyväksyä sen, että myös mä teen virheitä, että minäkään en ole täydellinen ihminen. Että kun muokkaa niitä videoita ja katsoo sitä omaa naamaa sen 2 tuntia, niin se on kyllä niin kuin, siihen tarvii sitä itse, niin kuin, että ei sitä pysty ihan jokainen välttämättä tekemään. Kyllä. Ja kun sä ajattelet laajemmin nuoria, jotka vaikka katsoo sun videoita, niin millä tavalla he voi tavallaan sun videoita katsomalla ehkä oppia, kasvaa, kenties vähän hoivata itseään? Ajatteleksä
että... Tällaisia asioita, kun sä teet videoita. No siis itse asiassa siitä on ehkä kuukausi. Mä sain sellaisen viestin yhdeltä. En kerro nimimerkkiä tietenkään, mutta tuli viesti, että mä oon niinku auttanut häntä niinku parantaa hänen itseluottamusta. Että hänellä on ollut itsetuntemuksen kanssa tosi niinku vaikeeta. Että se on saanut musta niinku voimaa, että mä oon kuulemma hieno persoona ja näin. Että se oli kyllä niinku mulle tosi henkilökohtaisesti semmoinen, että wow. Että mä en olisi uskonut, että niin voi tapahtua. Kyllä. No, te olette molemmat tehneet YouTube-videoita ja teette videoita ja te saaneet niistä hyvää palautetta, niin kuin olet saanut paljon myöskin ehkä iäpalautetta. Näettekö te, että aikuiset, jotka siellä toimii verkossa, niin voisi jollain tavalla auttaa siellä vaikka YouTubessa tai ylipäätään sosiaalisessa mediassa kestämään tai selviämään siitä negatiivisesta palautteesta, mitä tulee? Tarvitteko te aikuisia sellaiseen? Kyllä, tuommoisessa toiminnassa tietenkin aina on hyvä se, että tavallaan puretaan. Jos sieltä tulee negatiivista kommenttia, että mekin kuitenkin tavattiin kuukausittain, niin musta, mun mielestä mä en muistaisi, että meillä olisi ikinä ollut kauheasti semmoista niin kuin pahaa mieltä jostain negatiivista kommenteista. Enkä mä muista, että niistä olisi ikinä tullut ihan kauheasti. Nyt itse asiassa eilen selailin niitä vanhoja videoita ja oli siellä vähän negatiivista kommenttia, mutta kyllä mä koen, että jos sieltä olisi tullut liikaa pahaa palautetta, niin kyllä mä uskon, että meidän asiantuntijat ja meidän aikuistyöntekijät meidän kanssa olisi alkanut sitä purkamaan, ja se on tietenkin iso juttu siinä, että ei pidä, se on vaikea asia niin kuin miettiä nuoren päässä, että varsinkin kun hyväksyntä on tosi iso asia siinä nuoren kehityksessä, niin kyllä niitä kannattaa purkaa, mutta mä en tiedä, että mun mielestä on mielenkiintoista kuulla, että miten sulla esimerkiksi sitten, kun sä tavallaan aika yksin teet tätä hommaa kuitenkin, että... No, kyllä mullekin on tullut tosi paljon niinku negatiivista, varsinkin siis luokkalaiset on jotkut niinku ruvennut haukkuun ihan pystyyn, mutta mä oon lähinnä oppinut vaan nauraa niille kommenteille, koska jos mä tykkään tehdä sitä, mitä mä teen, niin sit mä kans teen sen, en mä niinku otan muiden kommenteista silleen enää itteeni, mutta esimerkiksi sit me ollaan isä ja Tuija niinku mun äitipuolen kanssa mietitty sitä, että ei niistä kannata oikeastaan liittää, mutta totta kai jotkut niistä voi mennä syvällekin, mutta ne pitää oppia blokkaamaan ja sen oppia ajan kanssa, mutta eihän neikin kivoja oo. No joo. Me nyt puhuttiin siitä, että aikuiset tulisi sinne YouTubeen jotenkin auttamaan ja jeesaamaan ja neuvomaan. Aika usein aikuisten, jos ne rupeaa tekemään vaikka YouTube-videoita, jotakin tällaisia, millä on tämmöinen nuorisovalistuksellinen tausta-ajatus, niin niissä epäonnistutaan aika helposti. Tulee noloja sellaisia videoita, mille nuoret, niin kuin, että voi ei, tosi jotenkin onnetonta ja surkeeta ja tästä ei ole kyllä mitään hyötyä. Niin... Minkälaisia videoita te katsoitte? Ja minkälaisia, tai ja myöskin, että mitä niissä videoissa ei missään nimessä pidä olla, jos aikuinen lähtee tekemään YouTubeen tällaista auttavaa, neuvovaa, huolenpitotoimintaa? No, mä sanoisin ainakin, että kannattaa olla niinku oma itsensä, mutta ei kannata lähteä leikkiä silleen, että mä teen nyt samanlaisia kuin noi nuoret, että sit mut huomioidaan, koska se on vähän silleen, että nuoret laittaa sit kättä silmiä, että mä en niinku halua katsoa sitä. Joo. Mites? Kyllä siis joo, kyllä mun mielestä aikuiset on onnistunut tässä yllättävän hyvin. Nykyään mä tunnen paljon tai meillä oli tosi paljon hienoja aikuisia ohjaamassa meidän toimintaa silloin, kun olin vielä tässä toiminnassa aktiivisesti mukana. Ja mulla ei tullut ikin silloin nuorenakaan semmoinen olo, että ei vitsi, noilla on noloja ideoita, että mä en nyt oikeasti tästä nyt inspannut ollenkaan. Mutta joo, ehkä just se semmoinen, että aikuisten ei pidä ehkä lähteä leikkimään sitä, että nyt olen... Mitä he ajattelevat, että nuoret ehkä ajattelevat. Että tietenkin se semmoinen nuorten konsultointi tässä asiassa auttaa aina, nuorten ideointi, mutta kyllä sitä aikuistenkin panosta siinä tarvitaan, koska tietenkin nuoret ei välttämättä osaa aina. Mäkin ehkä huomasin sen silloin, että kun me puhuttiin näistä aiheista ja alettiin luomaan sitä ideaa sille videolle, niin ehkä ei aina osannut niitä kiinnekohtia sieltä hakea. Vaikka monesti osasin, mutta et oli aina hyvä olla se aikuinen, olla se, että hei, no, että toi on ehkä semmoinen asia, mihin teidän kannattaisi tarttua, että mitenkäs tämä kommunikoitaisi sille nuorelle. Että kyllä sitä, tai sitä aikuistenkin panosta siihen ehdottomasti tarvitaan. Mille tämä kuulostaa, Ville ja Riikka? Onko hyviä ohjeita? Hyviä ohjeita, niitä todella tarvitaan. Meitä ohjeistettiin silloin, kun me lähdettiin tätä YouTube-hommaa miettimään, että älkää alkako sinne mitään valistusjuttuja tekee. Toisaalta se oli meidän helppo ottaa vastaan, koska me ei niinku sellaista tehdä, vaan koitetaan olla omina itsenämme. Ja sitten kun me vapaaehtoiset tätä duunia tekee, että meillä on yli 400 vapaaehtoista, niin meillä on myös 400 erilaista kasvua. Et se oikeastaan, mikä meillä on haaste, niin
mä pystyisin ja pystyttäisiin rohkaisemaan meidän ihmisiä, että me löydettäisiin sellaisia saappaan kasvoja. Et nyt se on vielä vähän siellä meidän kanavalla semmoinen hahmoton, että saapas ja mitä juttuja täällä on, mutta siellä on jo me ekat videot, niin ne on meidän hölmöilyjä. Ja niitä meiltä löytyy, että tavallaan että ei yritetä esiintyä minä hienona, vaan omina hölmöinä. Ittenämme sitä kautta tuoda ehkä se kynnys sitten alas, että nämä on ihan samanlaisia kuin minäkin ja nämä tekee samanlaisia mokia ja nämä ei ole mitään sen hienompia ihmisiä, koska meidän se juttu on se vapaaehtoisuus ja vapaaehtoiset ihmiset sitä työtä tekee. Mutta niiden videoiden osalta meillä on se suurin haaste sitten. Mä toivon, että meillä olisi jonain päivänä niin kuin saappaan kasvoja siellä enemmän, johon sitten pystyisi samaistumaan ja sitä kautta vielä matalammalla kynnyksellä sitten löytää. Mites Riikka? Mun mielestä toi oli tosi hyvä toi, että omana itsenä ja aitona eikä lähdetä esittämään, että ehkä aikuisina ollaan kuivia ja vähän tylsiä välillä, mutta silleen ei välillä, mutta että rohkeasti vaan sinne ei niin kuin tarvitse kenenkään pelätä sitä, että se voi olla hyvä esimerkkiäkin, että hei, et ei se ole niin kyllä vakavaa, jos siellä jotain vähän mogailee, että sitten nuorilta kyllä kuulee palautteen, että ei ehkä tollaista jatkossa ja sitten kuunnellaan sitä ja mennään sen mukaan, mutta mieluummin silleen omana kuivakkana itsenään kuin yrittää jotain muuta. Hassun hauska, nuorisohassuttelija. Hassuhattu päähän. Eli aikuiselle on tilaa YouTubessa, mutta sitten taas sellaisin ehdoin, että sinne ei voi lähteä ehkä. Ehkä sellaisella tavalla, millä ollaan totuttu joskus tekemään nuorison valistustyötä. Oliko sulla kommentti? Älkää käyttäkö nuorten slangia, se kuulostaa hassulta. Musta tuntuu, että mäkään en pysty enää sanoa kaikkia asioita tälleen 23-vuotiaana, mitä tämän ikäiset täällä sanoo, niin älkää käyttäkö nuorten slangia, se ei toimi. Joo, ollaan niitä just kuivia ankeita aikuisia, mutta omina itseenämme aitoina. Hyvä. Suvi Tuominen. Hyvää iltaa. Paljonko meillä on aikaa? Hienoa, se sopii meille hyvin. Täällä on nyt läsnä aikuisia. Jotkut teistä todennäköisesti tekee verkosduunia, toiset ehkä ei. Mites Ville ja Riikka, jos täällä herää nyt kiinnostus siihen, että voisinko mä auttaa nuorta netissä jotenkin, tehdä YouTubessa jotain, niin onko teillä antaa osoite, mihin voi kävellä? Kannattaa käydä katsomassa meidän YouTubea. @nuortenexit löydetään kaikista sosiaalisen median kanavista. Saapas.fi nettisivuilta. Tuolla on vähän parilla pöydällä meidän rojuukin. Siinä on suomen ja englanninkielisiä meidän koko toiminnan, missä koko toiminnan juttu esitellään. Sitten tommosia pieniä näyttöpyyhkimiä, että saa napata. Niissä on se saapas.fi-osoite ja siellä on sähköinen yhteydenottolomake, joka tulee mulle sitten. Ja mä välitän suoraan meidän niille oikeille työntekijöille sitten, jotka ottaa yhteyttä, niin sitä kautta pääsee. Ja vapaaehtoiset voi tehdä mitä? He voi mennä tekemään verkkoon videoita, kommentoimaan niitä, eks niin? No meillä toivon mukaan niitä videoitakin jossain vaiheessa enemmänkin. Tosin meidän fokus niissä on vähän semmoinen sisäänheittojuttu, että tavallaan tullaan tunnetuksi, mitäs tyyppejä nämä niinku on. Mutta sitten keskustelemaan, ihan keskustelun kautta auttamaan ja kommentoimaan ja olemaan läsnä ja YouTubeenkin koitetaan rakentaa sellaista, että meihin saisi sitä yksityisviestisysteemiä, että sitä rakennetaan. Ja saappaassa on semmoinen ideologia, että meillä voi toimia kaikissa toimissa vapaaehtoisia. Että meillä on muun muassa Kainuun, Sotkamon ja Kajaanin saapastoiminnan, koko sen nettisaapastoiminnan vastaava työntekijä on Yleisradion toimittaja, joka vapaaehtoisena tekee. Että ihan vastaavan työntekijän roolejakin on otettu, että se on siinä oikeastaan niin kuin koko latva auki ja nettisaapastoiminnassa myös, että sen oman osaamisen ja halun ja ajan mukaan. Ja meillä taas vapaaehtoiset tekee muun muassa niitä kouluvierailuita ja on mukana nuorten tapahtumissa, mutta erityisesti jos verkkotyö kiinnostaa, niin voi tulla mukaan tekemään niitä videoita, kirjoittamaan blogipostauksia, pääsee tekemään Insta-sisältöä, Snappia, mikä vaan se on se oma kiinnostus, niin yhdessä työntekijöiden kanssa niin monenlaisia juttuja on, ja meillä on syyskuussa on seuraava vapaaehtoistyön koulutus, eli nuortenexit.fi. Siellä voi täyttää lomakkeen ja ilmoittautua mukaan, siihen mahtuu vielä. Ehdottomasti tervetuloa kaikki. Hyvä. Tosi moni tämmöinen perinteinen toimija, esimerkiksi meillä Pelastakaa lapset ry:ssä on myöskin verkkovapaaehtoistoimintaa, eli jos olette kiinnostunut niistä, niin esimerkiksi Verkessä tunnetaan hyvin järjestöjä ja toimijoita, jotka toimii verkossa, missä tarvitaan aikuisia vapaaehtoisia. Kannustan rohkeasti teitä kaikkia tulemaan mukaan.
mukaan toimintaan. Yleisö, onko teillä herännyt mitään kysymyksiä näille meidän panelisteille? No kysytään sitten, kysytään sitten niin, että kuinka moni teistä käsiviittauksella, kuinka moni teistä sai tästä jotain uutta, semmoista, mitä ei ollut koskaan kuullutkaan aikaisemmin, että olemassakaan. Eli olette oppineet jotain uutta. Kuinka moni teistä koki tämän tosi kiinnostavana? Kukaan ei myönnä jättää kättää alas. Hienoa. Onko panelisteilla vielä jotakin, joka jäi hampaankoloon tai sanomatta? Ehkä rohkaisuksi aikuisille voisitte jokainen käyttää vielä yhden puheenvuoron. Mitä haluatte sanoa aikuisille, jotka ihmettelee tätä nuorten maailmaa, ehkä sitä hyvinvointia ja pahoinvointia, voinko mä auttaa, mitä mä tekisin, mikä mun rooli tässä on? Löytyisikö siihen jotain? No esimerkiksi se, että kun aikuiset aina silleen, että netissä, että varo sitten, että siellä voi olla tällaisia ja tällaisia. Mutta mä oon esimerkiksi yrittänyt mun vanhemmille sanoa, että siellä on myös niitä hyviä tyyppejä. Ja se, että siellä niin kuin verkossa on sitä tukea, niin se on tärkeää, koska nuoret viettää siellä tosi paljon aikaa. Niin se olisi hyvä, että siellä, missä sitä aikaa vietetään, niin siellä saisi sitä apua myös. Ja mun mielestä ehkä isoimpia asioita, mitä verkossa, mistä minä pidän, on se, että siellä löytyy sitä yhteisöllisyyttä ihan mielettömästi. Välillä nuorelle on vaikea löytää se oma yhteisö siinä omassa elämässä, niin yleensä verkosta löytyy se aina. Tietenkin on edelleenkin taas tämä mun oma pieni aikuinen täältä kuiski, että tietenkin on hyvä valvoa sitä nuorten toimintaa, mutta et ei pidä pelotella sitä verkkoa, koska siis se ei kuitenkaan johda mihinkään. Terve pelko ja terve sellainen varovaisuus on hyvästä, mutta annetaan sen nuoren löytää niitä omia yhteisöjä ja niitä sellaisia turvapaikkoja myös sieltä netistä. Ja olkaa läsnä ja kuunnelkaa ja kyselkää nuorilta. Et jos on uusia sovelluksia tai nettifoorumeita tai pelejä tai ihan mitä tahansa, niin kysykää, pyytäkää näyttämään, hei mikä toi on, mitä sä pelaat, missä sä oot. Ei tarvitse tuntea niitä teknisiä nyansseja, vaan että on läsnä. Ja ne voi olla tosi hienoja kokemuksia, että nuoret pääsee neuvomaan ja kertoo ja näkee, että mä oon tässä hyvä ja toi ei tajua tästä yhtään mitään. Ja hän voi saada hienon kokemuksen, että ehkä se tajus nyt jotakin ja mä voin saada hienon kokemuksen ja että ehkä mä tajusin tästä jotakin. Ja sitten mä sanoisin tästä verkosta ja netin maailmasta yleensä, että ei se ole mun mielestä sen pahempi tai kummempi toimintaympäristö tai olopaikka kuin mikä tahansa muuta. Että yhtä lailla siellä on niitä hölmöjä juttuja. Mutta yhtä lailla siellä on niitä mahtavia ja hyviä juttuja kuin missä tahansa muualla. Että ihan samat ihmiset siellä on. Se näkyy vaan ehkä eri tavoin. Kyllä. Kiitos teille näistä viisaista sanoista. Pistäkää korvan taakse. Olkaa aktiivisia. Kuunnelkaa ja tukekaa nuoria. Kiitos teille ja kiitos teille. Ja tosi hienoa tukon päivää ja lauantaita. Nauttikaa. Tämä on hieno tapahtuma.